Hei taas kaikki, mä oon Pakpa ja jälleen jatkuu vähän The Sims 4 ja viimeksi tässä meidän tarinassa niin sanotusti, jos sitä voi tarinaksi sanoa, niin kun se menetään juoni eteenpäin näillä perheillä, niin mä kysyn, että kenellä perheellä mä muutan tänne linnan huippuun, eli julkiskotiin, lähelle näitä ihme balimuutajaa, vartijaa. Ja niin, tää oli se superhieno koti. Te sanoitte aika lailla kommenteissa meitsin taloudella, tai kämppiksellä, tai Sofialla. Sekin ääni ei kauheasti mainittu, joten sen takia mä nyt laskin sitä tähän. Ja mä kirjoitin ne paperille nimet, ja nyt sitten aika lailla mennään eli menten hissun kissun taktiikalla tämä. Eli ekana täältä lähtis kämppis pois, eli hän ei ole vaihtoehto. Eli nyt siellä kilpailee minä vastaan Sofia. Sekoitellaan niitä täällä kulhossa ja sitten hetken päästä mä otan täältä jommankumman. Ja se kumman mä otan, se tulee asumaan tuossa taloudessa. No otetaan vaikka tämä lappu. Ai, jasso. No Sofialla oli vähän huonompi mä ihan tällä kertaa, koska minä mä otan siihen taloon. Ja se maksaisi semmosen 291 donaa. Okei. What? Nää, kiva kuvakulma näin aloittaa peli silleen, nice booty! Miksi mä kattelin omaa peppuani? No mitäs mun pitikään tehdä? Niin joo, rahatilanne. No meillä ei ole läheskään varaa siihen, mutta tulepas kivalteleva hölkkää ja sieltä pois. Sua saattaa tuo paparatsit sinne. Mut niin, eli hetkonen, kuka sä oot? Säkin kimallat. Wow, kuka sinä olet? Näytät todella hilpeältä, se on Brittany Chow. Se on iso nimi, no mä en oo susta ikinä kuulu. Nyt meillä on semmonen 300 donaa, joten eiköhän tällä niin kuin saa muutettua. Eli mitä mä oon tekemässä? Ei mulla ollut niin pitkää taukoa Simsistä, että mä voisin unohtaa näin nopeaa, että miten muutettiin talous muualle. Haloo! Ja täällä me ollaan! Päädepiim! Unelmatalo, joka näyttää oikeastaan tosi ankeelta. Siis meillä on joku museon T-Rexin pää täällä meidän talossa. What? En mä ehkä tommoista ois tarvinnut. Täällä on joku tällainen... Älä nyt heilu koko aikaa noin, mä etän katso tää taloa. Mitä nää on? Siis noin se nukutaan! What? Ohjauspaneeli! Mitä? Okei, tuolla on tommosen aikakapselin näköisiä omituisia juttuja, siis tuo on tommonen sänky, täällä on... Tää näyttää vähän too fancy for me. Niin kertokaa videon kommenteissa, että mitä seuraavia rakentaisin seuraavia pelejä. Ja se peli, se vaatii kunnollisen hahmot, tai niin kunnolliset hahmot, jotka tehdään. Et se ei voi olla mikään semmonen, että siinä on vaan pelihahmo, joka niinku on se päähahmo, että ketään muuta hahmoa ei oikein voi tehdä, kun ne on sivuhenkilöitä. Että se pitää olla niinku hahmoja tai hahmo, jonka niinku, jolla on ulkonäkö. Esimerkiksi niinku Slime Rats, siinä on se Beatrixen ja Slimeit. Jo tehdyt taloukset, niin niitä on Granny, Grandpa, Baldi, Bigfoot, Raft, Slime Rancher, Viscera. Sanoinko mä Hello Neighbor? Mä en muista, mutta ne kaikki on niinku tehtynä, joten niitä ei enää voi ehdottaa. No sitten sinä, eli minä. Sinä, eli minä. Joulu oli ja meni. Oisko nää kengät? Tää tyyli näyttää tosi oudolta. I don't know. Miksi se näyttää oudolta mun mielestä? Ehkä ton hatun takia. Eli siinä olisi sitten mun vaatteet ja Dance Dinzo. Oliko tässä talossa tietokonetta? Jos ei tässä talossa ole tietokonetta, mä ihmettelen suuresti. Miten voi olla näin ylellinen lukaali ilman tietokonetta? No entäs mä laitan tohon pöydälle semmosen kiva kannettavan, koska... Se oikeesti, miten voi olla tällainen talo, että siinä ei ole kannettavaa? Mitä? Tai pöytäkonetta? Ai niin joo, tää on Sims, ei tässä ole kannettavia, joten mun on pakko laittaa pöytäkone keskelle keittiötä. No tsekataanpa seuraavat maksat laskut, hups. Peruuta keikka, niin mikä keikka? Mä peruutan keikan, koska toi keikka on ilmeisesti jäänyt bukiin. Ei mulla ole täällä keikkaa, täällä missään ei lue keikkaa. Täällä pitäisi lukea, että joo että se keikka on se ja se päivä. No, missä se keikka on? En mä näe mitään keikkaa. Jos se nyt vaikka toimis, sormet ristis. Oo, kisumisu. No mitäs täällä? Mikä Vladislausen kone?
Eli kätevyyden taso. Mikä sun kätevyyden taso on? Mulla on täällä jotain julkisuuspisteitä, 2 pojoa. Mä oon jo iso nimi ja seuraava on sitten globaali supertähti. Mikäs tämä? Tiennäyttäjä. Simin lähettävät videot ovat aina trendikkäitä. Kaupungin kulkevat simit voivat pukeutua simin esittelemään asuun. Wow, my lucky. Hienostut makuaisti. Se on vähän niin kuin minä. Mä en oo silleen mikään nirso. Mutta en mä kuitenkaan ihan kaikki ruokainenkaan ole. Tai se vähän riippuu mieleentilasta, koska olen kaikki ruokainen ja koska en. Ja niin joo, mä en voi tehdä mitään ennen kuin mä saan sen kuvauspöydän tänne. Eli tää on valinnanvapausvideoasema. Jos joku vielä etsii tätä, tää on super vaikea löytää välillä. Välillä se on tosi helppo löytää, välillä se on silleen, että niin missä se on ja I don't know. Jatka vuorokauden hyen. Tehdään V-logi sitten. Tai jotain. Toi ei ole kyllä kommentteihin vastaamista, mutta ihan kuinka vaan. Toi on editoimista, mutta no en mä valita. Eli koska sulla ei se keikka? Eli se on koe-esiintyminen keskiviikkona. Me eletään päivässä. Okei, se on huomenna. Perfektoja. Ystävän päivä. Se olisi sitten perjantaina. Koskakohan se on oikeesti? Koska on ystävän päivä? Mulla ei ole nyt missään hollilla kalenteria ja mä en rupea alttappaamaan nyt tästä Simsistä, mutta, oh, 200 uutta seuraajaa, joten hänellä on nyt yhteensä 591 seuraajaa. Mitä mä voin olla iso nimi, jos mulla on noin vähän seuraajia? Mun piti tehdä jotain hyvin viisasta täällä, ei kun niin joo. Mun piti opetella se tekniikka, mutta ongelmana on se, että kun tämä talo ei omista kirjahyllyä. Siis näin kallis lukaali. Ja se ei omista kirjahyllyä. Mitä? Pelaajan viranopas elämän peli. Okei, toi kuulostaa syvälliseltä, mutta meidän pitää varmaan ostaa täältä nyt aivan alkuun, missä se on älä vain kuole. Eli ostetaan tuo ja tuo. Sitten ostetaan ne pelimaailman kirjatkin, jos ne vaikka auttaisi mua saamaan se kuvaamisjuttu. Jotkut on sanonut sitä kuvaamisjuttua, mutta I don't know. Aivan niinku jäätävän sekavaa mun mielestä, että luepas tämä, älä vain, aivan sä kuvaat vielä. Kiitos tilauksesta ostamassa sieltä sillä. Beata onnistui mikä? Beata onnistui pitämään hyvän tekemäisyysstriimin käynnissä kokonaisen vuorokauden. Eli toisin sanoen mun striimi oli yksistään päällä, kun mä en edes ollut siinä. No ei kai siinä. Rahan kerääminen hyvään tarkoitukseen on toki sinänsäkin palkitsevaa, mutta lisäksi Beata sai kuuluisuutta ja hänen maineensa parani, kun hän levitti sanaa tärkeästä asiasta. Ja hyvä maine, kun Beata esittäytyy muulle, suhde voi nyt alkaa ystävällisemmältä pohjalta, sillä hänen maineensa kiirii hänen edellään. Oh, perfect. This is good. Miksi nämä kissat tulee tähän mun varpaisiin? Toinen tulee maukumaan ja toinen tulee nukkumaan. Vähän silleen, kissat, please. Mä yritän lukea tekniikkaa. Me just muutettiin tänne ja täällä on mädäntynyttä ruokaa. Tony, täällä on mädäntynyttä ruokaa. Hyi. Ei, yök. Et. Et koske. Mä en katso löyhkääviä jääkaappeja, joten mä ostan tänne uuden jääkaapin. Easy. Noin. Nyt se ei löyhkää enää. Hyvä. Ei se löyhkää vieläkin. Noin, siinä ei siivoa pilaantunut ruoka pois. Ihmeä kumma. Meni kauan saada se vaihtoehto, mutta se voisi mikä? Talvikakku. Talvi meni jo. Proteiinienergia-annos. Kuulostaa hyvältä. Juhlakoko. Tony, älä nyt yhtään puhu siellä puvun alla, vaan tee se foodi. Mua kiinnostaa, minkä näköinen se ruoka on. Okei. Tony valelee sitä ruokaa ja laittaa suolaa ja pianta. No onneksi sulla se maski päässä, niin ei mennyt pippurit nenään. No niin, sehän näyttää hyvältä. Okei, mikä? Beata nyt 5 tähden julkis, oho. Globaali supertähti, Beata teki sen. Hän on nyt globaali supertähti. Miksi mä en osaa lukea tänään? Tunnustuksen saavutuksistaan Beata on saanut kunniaa laatan. Matkustamalla Saihke Boulevardia hän voi järjestää laatan laskuseremonian hurraavien fanioinsa ympäröivänä. Kuuluisen huipujen nousemien tuo mukanaan 3 julkisuuspistettä lisää oikeuden korkeimman tason julkisuusetuihin. Kolikon kääntöpuolella on se, että Beata on menettänyt viimeisen kosketuksen tavalliseen elämään, niinpä hän ei voi kehittyä 2 ominaisuutta lisää. Nice! Heti kun mä lähetin videon, niin pum! Mut joo.
Let's do this! Eli huomenna meillä on koe-esiintyminen, sitten meillä on myöskin laatan laskun aika. Nice, sounds cool! Kaunilla soi puhelin. No et nyt mene minnekään, koska... Tai itseasiassa, eiku joo, se alkaa työt ja koe-esiintymä alkaa tunnin päästä. Not bad, not bad. Eli, hetkonen. Mähän jään tänne eläintekaan kesken. Toni menee pian töihin, mä menen pian koeharjoitteluun ja... Okei, tästä tulee mitäs. Kuka sinä? Hei, kun surisepäät olen huomannut, että sinusta on viime aikoina. Sä et edes tunne mua. Me ei olla kavereita, joten mitä? No niin. Nytkö sä tuut riehumaan mun kotiin? I don't like this. Kutsu... Mitä? Se vaan käveli tänne sisälle. Mitä ihmettä se vaan käveli tänne sisälle? Et sä voi kävellä toisten kotiin tolla tavalla. Nyt mun molemmat simit lähti töihin. Mä oon täällä niinku... Mun kissani on taas kipeä, voi juku. Sokala on pissaa, että mä oon käske sen pissalle. Mutta kun se ei pääse, kun siellä jotain sen pissapaikan tiellä. Ja nyt mä joudun niinku katsomaan koko työpäivän ajan, kun tämä kirjoittelee koneella jotain viestejä. No, thank you. Eli me pitää valmistautua tulevaan suoritukseen, joka on koska. Se on torstaina ja tänään oli mikä päivä? Okei, se on huomenna. Huomenna on se. Onko se sitten järjestä fanitapaaminen? No kyllä on paljon faneja. Oh my godi, mulla on niin paljon faneja, että ho. Okei, ei sitten väksin. Niin mun pitää itse keksiä, miten mä tiin tämän, kun... Mikä... Mä en enää muista, mikä se paikka oli nimeltään. No, käydään jokainen paikka läpi, kunnes mä löydän sen. Pakko sanoa, että mä oon nyt käynyt... täällä. Täällä ne on. Laatan laskuseremoonia. Mä niinku lasken tänne mun laattani. Pakko sanoa, että mun simini on hyvin happy. Ja täällä ei ole ketään ihailemassa tää tilannetta. Joten mä lasken sen ihan keskenäni täällä silleen... No niin, tähti on syntynyt. Laatalaskuselma on alkanut pelottaa fanien kerääntymistä ennen kunnialaatan laskemista. Niin, minkä fanien? Oh, mä näytän niin sään. Onko se elämä häisää? Niin, tuutteko te tämän päivän aikana tänne? Mun pitäisi laskea tämä laatta. Yleisö on paikalla, sillä on vain yksi ihminen. No niin, mennään hyvään spottiin katsomaan tätä tilannetta. Äläpä söytä noin myrtsiä naamaan. Sun pitää nyt tosi... onnellinen, kun tää yleisö nyt tulee sieltä tämän päivän aikana. Ja sitten kun se tulee, sä hymyilet kauniisti ja ne ei edes kato sua, ne kattoo ohi. Laske kunnialaatta. No niin. Eli. Laatta. Näyttää siltä... Kattokaa sen auksa. Nyt sitten lasketaan laatta. Se oli nice. Miksi siinä on tommonen typerä palmun kuva? Ja täällä ei oikeesti kenenkään muun laattaa. En mä nyt voi niin iso olla, että mä oon ainut, jonka laatta on täällä. Niinku what? No niin, oletko valmis? Me voitais... Toi ei aina hyvää mainetta, että sä meinaat nukahtaa kesken kaiken. Jos me mennään nyt täältä pois, koska täällä sataa, me vilustutaan, niin sitten se koenäytös menee penkin alle tätä menoa, joten sori paparazzi. Mitä mä oon tekemässä? Mä oon myös väärää paikkaa. Tuolla on mun koti. Mä koko unohdan, että mä oon muuttanut. Seuraavana päivänä on se koe-esiintyminen ja se voisi sitten olla seuraavan jakson juttu, ellei mä pelaa Sofialla. Se vähän niinku riippuu, sokka menee jo sinne pissulle. Tää jakso oli vaan tällainen... aika jämerää julkisuuskasvua kirjaimellisesti. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa moti-moti-napulaa ja niin kuin mä videon alussa sanoin, niin muistakaa sanoa mulle niitä rakennusehdotuksia tai semmosia loogisia, jotka on niinku, että niissä on niinku, että ne on semi-helppo rakentaa. Että niinku, esim. Resident Evil 7, se on aika impossible, mutta let's see, koska sitäkin on ehdotettu aika monta kertaa. Ja tosiaan, hei porukka, muistakaa, joka päivä tulee pääosallisesti 2 videota, ettei vaan missaannu jompikumpi. Mut anyways, muistakaa painaa moti-moti-napulaa, jos te uskanavalla. Muistakaa painaa tilausappulaa, klikata niin merkkiin, siellä on 1500 plus pelivideota. Ja tältä erää se oliskin. Moikka!